näkyy vähän paremmin varmaan tää koko homma. Eli 1,5 metriä 24 oli siis itse asiassa tarkka pituus. Noin 1000 jäätölytikkua, askaltelutikkua meni. Vähän yli puoli pulloa varmaan, tai puolitoista pulloa eri keepperiä tähän. Ja yksi semmonen puurimaa sitten, mikä piti erikseen hommailla tuossa sitten, että millä sai tehtyä nämä jalat ja sitten noita ammuksia myös, mitkä näkyy tuossa yläkamerassa, mutta ei näy nyt tällä hetkellä. Eli tämmösiä, tällaisia. Eli tämmönen voi ladata asetta. Se sitten liikkuu. Lippaan saa pois, lippaan sen voi laittaa panoksia. Se pysyy siellä paikallaan. Sitten voi ladata uudelleen. Piu, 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 piu. Semmonen jäätelötikku avikko. Löytyy tosiaan sitä trackinä, että täällä on tämä. Eli lippaa saa pois. Voi kääntää tosta tosiaan jalaksi. Sitten voi ampua makultaan. Tämmönen projekti. Viikotin tähtäimessä tosiaan on pieni ristikko tossa päässä ja tällainen projektit.